Terve kaikki, Nuris täällä, ja nyt jatkamme pitkästä aikaa Minecraftin peluuta. Siitä on ollut jo jopa 10 kuukautta, kun olen viimeksi tätä sarjaa vetänyt. Todella noloa. Tää talokin on kyllä aika nolo. Mutta jostahan se on aloitettava se Minecraftin peluu. Pääset on katto pään päälle. Aloitetaan vaikka siitä. Toki mä kyllä teen tästä kyllä hienomman talon sitten myöhemmin sitten ajan kanssa. Tulee huoneita, keittiöitä ja kaikkea muuta semmoista hienoa. Siitä tulee kyllä vielä hieno talo. Joo, ensin hankitaan lisää puuta. Ja se jotka on kyllä ihan kivoja noin, mutta aina on tässä Zeus Shaders, mitä mulla on itselleni käytössä, niin että se syö todella paljon koneelta FPS:ää pois. Se näkyy vasemmassa yläkulmassa, niin se on siinä 30 paikkeilla tällä hetkellä ja välillä käy alle. Vaikka minulla on ihan hyvä näytönohjain kyllä. Ei siinä. Hyvältä se toki näyttää, mutta kaikella on hintansa. Ja sitten kun tulee aina yö ja aurinko laskee tonne, niin se on vähän erikoisen näköinen aina silloin. Ja mukavasti tällä hämärtyy. Noin. Nyt tuli yö. Käydäs nukkumassa, ettei tuu noita örkkipräkkejä kiusaamaan. Ja juu, mä yritin vähän vahingossa pistää game modea päälle. Noin. Joo, ensi kerralla mä otan noin shaders pois, niin katsotaan. Pari tommoista noin. Niin ei lagaa ensi kerralla. Sen takia, että on niin alhainen FPS tuon shaderin takia. Tai se mä kokonataan tuosta shaderia. Eihän semmoista on kiva katsoa, jos peli alkaa hirveästi lagaamaan. Tuo on kyllä ihan naurettavaa. Tuo FPS kyllä ottaen huomioon, että minulla on RTX 2060 tuolla kopainalla. Ja siinä kuuluu semmoista pientä vähän taustasuinaa, se tulee sieltä koneesta, kun tää mun mikkiin vähän nappaa sitä, niin se tuo semmoinen taustasumu on tää taustalla. Näin, vähän lehtiä pois ja sitten istutaan vaikka kohta vaikka nyt uusi puutilalle, niin saadaan jatkossakin tätä tavaraa katoa. Jos mehän kaadetaan puut eikä kasvetaan uutta puuta tilalle, niin meiltä loppuu puu kesken. Ja sitten meillä ei ole mitään mistä hankkia puuta sitten, kun ei ole puuta alueella. Toi on hieno puu, se voi vaikka jättää ehkä. No, mutta aika näyttää, että jätetäänkö tuo puu. Se antaa tämmöisen mukavan tämmöisen elementti tähän ympäristöön, tommonen iso puu tällä alueella. Siellä olisi lampaita, eläimiä. Tuolla on joku puu. Sitten on mun viljelmät. Katsotaan vähän tilanne. Toi taitaa olla se ehkä kypsä toi yksi tuolla. Penetron peruna. Vähän viljaa. No siinä menee vielä aikaa, että nämä on valmiita. Mutta nyt rakennetaan tämmönen talo, niin me ei tarvita tällä hetkellä sokeriruokaa yhtään, niin aha. Mitäs sinä haluat? Sano.
Mä en kyllä maksaisi emeraldi siitä, että mä saan yhden taimen. Mun tarvii mennä puuta, mä saan siitä enemmän. Miksi kukaan haluaisi maksaa emeraldin siitä, että saa yhden sienen? Oles sit siinä. Kävi mielessä, että mä olisin tappanut sen siitä hyvästi, kun sille ei ole parempaa tarjota. Toisessa tarjossa kumminkin sitä emeraldia ihan varmaan saattaa kyllä, niin anti olla. Huono diili. Noin, sit vaan aletaan katto pään päälle. Niin. On turvassa zombeilta. Ja säähän mulla nyt on pois päältä. Ja kun katsoo FPS, niin on itse vaan ihan hyvä vaan, koska saittaa aavistuksen verran lisää lagia. Ja meillä on jo nyt ongelmia tuon FPSn suhteen, niin sitä ei hankita yhtään alemmas. Ja siinä on mitään järkeä, jos koko ajan on FPS alhaalla. Se katsoo jo hyvää contenttia, jos paikat lagaa. Näin. Tuo koivulla on jo eri väri. Mä en pysty vähän erottamaan, mikä on mikäkin puun lehti, kun tammella on vähän vaaleampi ja koivulla on tummempi toi lehti tossa, niin tietää vähän, että mikä on oikea ja mikä ei. Tikkuja vähän. Joo, semmoista. Noin. Siellä olisi vähän lohta. Ja sit oot sinä sun huonon tarskan. Rää siitä muualle. Ei parempaa tarjota. Ja silloin tänne ei tarvitse tulla. Zombit hiljaa siellä. Siinä myös siellä zombi. Jahas. Kylläpäs sitä on äänekäitä zombeja tänään. Kauhea örveltäminen vaan kuuluu siellä alhaalla. No, mä tarvin kyllä paremmat tarkkuudet näkeen, mulla ei ole yhtään armoria, niin ei kauheasti mennä riehun, kun siellä jossain joku skeletonikin. Skeletoni on vaarallinen, jos ei ole mitään kalusteita. Toivottavasti nää hetki pois tästä. Koska ne on kuitenkin osa tammea, tässä ei puuta ollenkaan, niin heitetään menemään. Ehkä saadaan lisää taimia. Tai voidaan istuttaa. Vaikka niitä tässä nyt onkin mukana 8, mutta niitä ei voi koskaan liikaa, koska puuta tulee aina tarvitsemaan kaiken näköisen. Sitähän voi polttaa. Ja sitten sillä tavalla siitä voidaan hyödyntää polttoainetta. Niin ei tarvita aina sitä hiiltä sitten. Pitää olla ekologinen kyllä täällä Minecraftissa, niin on aina puuta tarjolla sitten. No hyvä olla tämmösiä luonnonpuita, niin on ihan kiva, että tämmösiä luonnon farmeja, mutta se on mahdollisuus, mitä haluaa puita uusia käyttää. Ainakin se on tyhmä, jos haluaa kata kaikki puut eikä istuta yhtään takaisin. Ja juu, tarkoitushan olisi alkaa tubettamaan 3 kertaa viikossa. Ja sit mulla on striimivaraus tuon
viikonloppuun, että tulee tuonne Twitchiin ja siitä löytyy linkki tuolta mun kanavan kuvauksesta ja sitten tosta bannäristä löytyy myös se iso kuva siinä, mikä on siinä etusivullaan. Tääkin ihan ok näköinen vaikuttaa olevan tääkin talo. Se on tämmönen hirveän pitkä ja kapea talo. Yrittää olla vielä tää yksi tyyppi huoneen tarjoustensa kerran. Näin. Sitten lisää puuta. No ja sitten istutaan yksi puu tilalle. Ja näitä puitahan voi sitten jatkossa käyttää myös siinäkin, että saadaan tänne jossain kohtaa toi komposti. Ja kompostin avulla me pystytään tekemään puuvillaa näin. Ei puuvillaa, kun se mitä minä selitän, niin luujauhetta siis. Luujauhetta piti sanoa. Olenpas minä tänään hupsu. Hupsu noris tänään. Alkaa puhua jo ihan omia. Sieltä saa niinku laskea ja näkee, että alkaa muuttumaan tuossa kuutioksi. Tuosta ei tässä vähän vaikea kyllä selviä, että missä kohtaa se antaa nukkua. Noin nyt. Sen asiassa, koska tuolla ei ole mitään parempaa tarjota, niin sitä ei periaatteessa tarvita täällä mun kämpässä pyöri. Never mind. Eipäs mennäkään. Hups. Mä tarvin kilve. Laamat on yllättävän voimakkaita muuta. Hallijärvi on laamoja. Katsotaan täältä. Montako sitä meni siihen kilpeen? 1. Aha. Ei mulla ole edes polttoainetta. 1 tommonen. Ja 1 tommonen. Tarvitaan puuta jostain. Tää on kilpiä. Hätyytellään vähän laamoja. Sen takia, että niillä on huonoja kauppoja. Sitten ne tuo toivon mukaan ehkä joku toinen kauppis paremmalla
diilillä sitten. Ja koivua mä en ajatellut käyttää mihinkään, niin sit voidaan tehdä puujauhetta sitten sillä kompostilla. Ups, hei, väärä nappi. Askeleita jossain. Todennäköisesti maan alla joku tampi tai creeperi sieltä hiippailee. Mutta koska ei kuulu mitään örinää, niin se on todennäköisesti creeperi siellä puuhaamassa. Noin. Jahas. Saatiin kavereita. En toivonut tänne pillagereita. Oh, väärä. Mutta puuttuu armorit. Näytetään niille. Joudumme sulattamaan lisää rautaa. No pillagerit on niitä tyyppejä, mitä minä vähiten toivon. Tai minkäs tiedät? Sekä niillä on tukikohta. Se ei varmaan kauan kaukana, jos on tänne ilmestynyt. En tiedä, mutta sellaista. Taas, onko tää ohjeita? Mahdollisesti ei ole mitään panssaria. Taas. Otetaan 4 tohon. Saadaan saappaat. Aavistus vähän pieni puolustusparannus. Mitäs mä sit tekisin? 5, 7. Kolme, 6, 8. No, tehdään niin, että otetaan kaikki mitä pystytään ja puolustetaan se mitä tästä pystytään puolustamaan. Pillagerit on kyllä vaarallisia. Mä en olisi ihan vielä tässä vaiheessa niitä halunnut tänne. Mehän olemme vasta aika alkutekijöissä vasta. Eikä ole kunnon kalusteitakaan ja niin joo, unohdin noin, katsotaas. Kväräpää. Yksi alhaalla.
Missäs ne muut on? Niitähän oli äsken enemmän kuin yksi. Oli lippua ja kaikki. No itse asiassa se on hyvä näin. Tähän onkin hyvä alkaa lopetella tältä päivältä ja jatkamme sitten tästä ensi kerralla. Nähdään silloin.